tuntuu olla Marko näin voimakkaassa maskissa. Mä en täyttää pöllempää. Niin. Niin, kyllä. Otetaanko saman tien? Joo, heti kun vaan saadaan apinat takas puuhun, niin... Ukat laukkuu. Missä päivä mennyt tähän mennessä? Erittäin hyvin mennyt tähän mennessä. Että tästä eteenpäin se on pelkkä alamäkeä sitten. Aivan, hyvä. Joo. All right, hope you're ready.